maissit on korkeampia kuin minä. Tämä on tämä meidän pieni maissipelto ja ollaan tarkoituksella jätetty sadonkorjuu ja maissien kerääminen aika myöhäiseksi tänä vuonna, koska syksyhän on ollut lämmin, niin annettu niille maksimaalinen aika. Se, mistä maissin valmistumista voi arvioida, on näiden kärkihöytyvien muuttuminen ruskeaksi. Ja ensi yöksi on nyt sitten luvattu hallaa, joten nyt täytyy alkaa keräämään sitten nämä pois ja katsotaan, millainen sato me saadaan. Vai ollaanko jo myöhässä? Meillä on yllättävän hyvin kyllä pölyttynyt nämä, että täällä on paljon maisseja. Täytyisikö vähän yrittää laskeekin tässä samalla? No joo, tuleehan ne laskettua, kun laitetaan ne tänne astiaan. Tässä on muuten, maissi on kyllä silleen hauska kasvi, että se kukkii täältä latvasta, mutta ei se tänne latvaan mitään tee. Se tekee sen maissin tähkän tänne varteen. Joo, ja maisseja kannattaa kylvää siis enemmän kuin olettaa tarvitsevansa, koska jos laittaa vaan muutaman taimen, niin maissi pölyttyy välillä tosi huonosti. No niin, otetaan täältä nyt ensimmäinen. Tämähän on täällä lehtien suojassa. No nyt kyllä vähän jännittää. Tämä maissi. Tuleeko tähtiä? Nää pitää sitten ryöpätä, kun nyt laitetaan pakkaseen. Oi! Oi mitä soma. Hieno. Se on kuin... Pidätkö sä vähän puukkoa? Se on kuin banaani olisi kuorinut. Ihan päästä asti ei oo ehtinyt, mutta mahtavaa. Lisää näitä. Viime vuonnahan meillä kävi silleen, että syksystä tuli niin märkä, että meillä mädänty tänne. No, mutta nyt me saadaan maissisatoa. Siinä on sulle. Joo. Rupeenko mä irrottelemaan täältä? No, jos ne lähtee paljalla miesvoimalla, niin... Tosi komeita. Joutuu ehkä illalla keittämään muutaman ja syömään. Grilliin. Siellä on aika isojakin. Oh, mutta sit osa on jäänyt kyllä ihan pieneksi, et ei oo kerennyt tulemaan. Tässä on niinku koko ero aika paljon. Mä oon aina sanonut, että kaikki mitä kasvattaa itse, niin maistuu tietysti maailman parhaimmalle. Ja niin maistuu itse kasvatettu maissikin. Joo, nyt on kyllä ihan viimeinen aika korjata. Täällä alkaa olla... Joo, niin mä huomasin, että... Tämmöstä... Alkaa mennä yli. Kosteutta tuolla tyvessä, niin sehän ei tiedä... Tänne jää minä... kyllä... Siis tosi paljon jää sellaisia maisseja, mitkä ei kerkeä. Ne on liian pieniä, sen näkee jo koosta. Että... Joo. Niitähän voi vaan antaa sit tonne kanoille. Joo. Ne pitää kerätä sitten erikseen. Nää pitää joka tapauksessa kaikki avata. Tää on kyllä varmaan... Paras maissisato koskaan. Niin, paras maissisato koskaan. Ja en mä muista, että me oltais näin runsaasti näitä saatu, ja toisaalta en mä muista, että näitä olisi kerätty, kun aika usein käy niin, että se ei vaan kerkeä Suomen kesässä tulla. Ei, mä vähän katkon näitä. Kerätäänkö me nämä pienet nyt noille kanoille? Joo, samalla? Kaikki vaan pois. Kaikki pois samalla. Tuossa voi nyt olla ihmisellekin jotain. No tossa on kyllä ei mitään.
mihin me laitetaan nämä kanoille menevät. Heitellään ne johonkin läjään vaan. No laita siihen viereen vaan. Laitetaan tuohon. Tossa sitten kun näitä, no toi on jo mennyt läpikäy, niin no toi on kyllä. Näkee sitten paremmin, että minkä näköisiä ne on siellä. Niin kuin näistä pienemmistä tiedä, että onko täällä sisällä itse asiassa yhtään mitään. Ei. Aika hyvin nämä kuitenkin sit kaikki kasvo. Kasvo, joo, maissi on riskialtis täällä. Me ollaan kolmosvyöhykkeellä Hämeessä, Forssassa. Niin ihan mukava sato mun mielestä. Joo. Ja erityisesti se on kiva huomata, kuinka hyvin nämä on, siis, että nämä on pölyttynyt, että nämä on lähtenyt niin kuin kasvamaan. No sekin on totta. Tämähän on tuulipölytteinen ja sanotaan, että esimerkiksi ympyrämuotoa istutettuna se voisi vielä varmistaa pölyyntymistä. Joo, kyllähän maissipellon niin kuin, sen pitäisi olla melkein varmaan semmoinen läpikulkematon pöheikkö. Kaikkein parhaimmillaan. Jep. Mutta tää oli meidän maissisato tänä vuonna. Ei ollenkaan hullumpi. Ei ollenkaan hullumpi. Tässä pitää vähän katsoa. Ja kanatkin saa popsittavaa. Joo. Noin. Otatko sä? No mä otan tän. Ja mä just ajattelin, että sä otat nää, kun sulla on isommat kädet. No mä otankin, ne vaihdetaan. Niin. Sun lapiokädet on siihen hyvät. Lapiokädet. No. Viime videossa puhuttiin omenoiden puristamisesta mehupuristamolla. Olisi ollut muuten kiva näyttää teille, mitä siellä puristamolla tapahtuu, mutta siellä on valokuvaaminen kielletty. Mutta voidaan me sitä kuvailla vähän. Niin, me voidaan kertoa vähän siitä prosessista ja sitten ehkä semmoisia huomioita ja havaintoja. Jonkun verran teiltä on tullut kysymyksiä jo nyt hinnoittelusta ja muusta. No sen voi ensinnäkin sanoa, että 105 kiloa omenaa prosessoitiin tosi nopeasti. Siihen kun me mentiin, niin siihen kun meillä oli valmiit pullot täynnä pastoroitua mehua, meni alle 2 tuntia. Joo, niin meni. Meidän ei tarvitse tehdä itse mitään. Ei niin, vietiin omenat sinne, ne punnittiin. Ja me kuljetettiin niitä omenoita itse asiassa kestokasseissa. Ja meillä oli pääosa, 95% taisi olla anttonoukkaa omenaa. Eli noin 100 kiloa anttonoukkaa ja 5 kiloa jotain muuta omenalaatua. Ja Antonovkahan on tosi mehuisa, siis se on yksi parhaista talousomenalaaduista, se on talviomena. Siitä tulee suunnilleen 7 desiä kiloa kohden mehua, mikä on tosi hyvä hyötysuhde. Joo, kyllä, kyllä. Niin kävi nyttenkin, että 100 kilosta omppua tuli 64 litraa valmista mehua, eli tosi hyvä hyötysuhde. Yhteen kestokassiin menee 20 kiloa omenaa suurin piirtein, että ei se ollut kuin 5 kassia. 5 isoa kestokassillista omenaa ja Antonovkahan on silleen kiva omppu, että se kypsyy näin vasta syyskuussa, syyskuun loppupuolella, syyskuun puolen välin tietämillä, se on poimintakypsää, niin se pahin ruuhkakin niillä mehuasemilla on jo vähän niin kuin mennyt. Joo, sitä meinasin just sanoa, että omenakausi kyllä mehustamoillakin on useamman kuukauden mittainen, koska ensin tulee kesäomenat ja sitten mennään syyslaatuun ja sitten mennään vielä talviomenalaatuihin. Me varattiin puristamoaika, muistaakseni noin kuukautta aikaisemmin arvioitiin sitä, että milloin omput on ja ei ollut mitään ongelmaa, saatiin just siihen ajankohtaan, kun haluttiin.
Mutta mehupuristamojahan siis on ympäri Suomea. Niiden sijaintipaikka todennäköisesti myös vaikuttaa siihen mehustamon hinnoitteluun. Ja sitten siellä on se peruspuristusmaksu, mehustusmaksu, ja sitten pastoroinnille on sitten myöskin maksu. Ja se menee sen omena kilomäärän mukaan, ei sen lopputuotoksen mukaan. Juu, näin se on. No, tuolla puristamalla, missä me käytiin, niin siellä oli semmoinen valtava lattiavaaka, joka punnitsi 500 kiloa asti. Me ladottiin omenat siihen ja sitten niillä oli sellainen valtava murskain ja prässi, minkä läpi ne ajoi ne omenat semmoiseksi murskaksi ja sitten sen jälkeen puristi sen mehuksi. Joo, mehän itse ei oltu siellä paikalla, eli tämä on semmoinen, että me lähdettiin niinku kahville ja tultiin hakemaan valmiit pullot. Pullot on meillä, kun meillä niitä on ja meillä on tuollaisia kivoja koreja, missä on, niin se on silleen kiva juttu, että nehän säilyy siis pastoroinnin jälkeen huoneen lämmössä, mutta myöskin se, että kun mä inhoan muovia, siellähän olisi niitä hanapakkauksia myynnissä, mihin menee 3 litraa mehua, pastoroituu mehua. Sen hanapakkauksen hyvä puoli on se, että jos sulla on jääkaapissa, niin sä voit ottaa sieltä just niin vähän tai just niin paljon siitä hanasta kuin haluat. Mutta sitten se hinta, että ne maksaa kuitenkin 2 euroa, taisi olla kappale. Joo. Ja sitten taas kun meillä on noita pulloja, niin käytetään niitä ja ne on helppo meidän siirrellä tuonne maakellariin. Ja niissä koreissa ne kulkee tosi mukavasti. Pastoroitu mehu säilyy siis huoneen lämmössä ilman pastorointia. Sulla tippuu siitä hinnasta suunnilleen puolet pois. Mutta sitten sun on pakko se pakastaa ja sitten pakastaminenkin tietysti vie energiaa ja energian tuottaminen on sähköä. Että en mä siinä mielessä, mä pidän sitä pastoroinnin kustannusta aika edullisena. Mutta 100 kilosta tuli tosissaan, 105 kilosta tuli 64 litraa valmista mehua. Plus se 7 litraa. No se taisi olla siinä jo mukana. Okei. Joo. No niin. Me otettiin siis pieni määrä myös pastoroimatta. Koska Henri koittaa tehdä nyt omena siideriä siitä. Niin, mä haluaisin saada semmoisen perinteisen ranskalaistyylisen maun siihen siideriin sillä tuore mehulla, jota ei ole pastoroitu. Meilläkin on sellainen pieni tamminen mehupuristin, mutta täytyy sanoa, että 105 kiloa ei. Se olisi yhden työpäivän mittainen operaatio. Mä ihan mielelläni maksan sen hinnan siitä, että joku hoitaa tämän askareen meidän puolesta, että aika on aina niin kuin rajallista. No varsinkin näin syksyllä, kun on sadonkorjuuaika, niin ei voi niin kuin päivää viettää helposti. Voi viettää, mutta paljon muutakin tekemistä on, niin se on paljon helpompaa tolla tavalla. Joo, ja mitä tulee siihen hintaan, niin hintahaitari on varmaan siis mehustamosta ja mehustamon sijainnista riippuen siitä pakkaustavasta. Ja sitten siitä, että pastoroit sä vai et, niin 80 senttiä litra viiva lähemmäksi 2 euroa litra. Sinne eli haitaria on. Että ehkä kannattaa myöskin hintoja vertailla, jos siinä lähistöltä löytyy useampi paikka, niin onko niissä niinku eroa? No, mutta ei tässä auta syksyä kohden ja ensi yönä taitaa olla ensimmäiset pakkaset ja hallat, että taitaa tulla säilöjälle ja puutarhurille kiirus ottaa sato talteen. Mutta myöskin voi sanoa, että luojan kiitos, tämäkin vaihe loppuu taas. Kyllä. Mä alan olla ihan täynnä hilloamista. Voi ei, tuli se lunta. Mennään jatkaa hommia. Kyllä. Ostamme joka syksy olkia pienpaaleissa. Niitä meillä käytetään Kanalassa ja Ankkalassa. Munintapesissä ja olkea on kiva käyttää myöskin puutarhassa kasvimaalan kasvulaatikoissa katteena. Pienpaalit on näppärä siirellä ja ne varastoituu hyvin meidän vanhassa heinäladossa ja on siinä kätevästi kanalan yhteydessä. Joka syksyinen puuha tämäkin. Aika mahtava syysaurinko. On upea ilma. Ollaanko me vähän niin kuin sadonkorjuupuuhissa? Ollaan. Pulla tulee hiiren kanssa taas. Hyppäs aina yli ja soitti kelloa tullessa.
Tule vaan pulla, tule. Tule no, näyttämään, siinä. Mitä sulla on. Se on ihan mahdoton. Kato, miten tää on hauska. On niinku isoja. Joo. Mut sitten täällä on tavallaan tämmösiä rakoja. Tää on kyllä superhienon näköistä. Nää on niin hienoja. Eritelläänkö me sitten lopuksi vai heitelläänkö me jotenkin tonne kanojen ja tähän meidän? Joo, kyllä me näitä tänään nyt syödään. Syödään siis pois. Ei nää nyt paranekaan tässä. Tänään meillä ei ole sadonkorjuujuhlia, mutta tänään me vietetään rapujuhlia. Mun sisko on täällä käymässäni. Ajateltiin syödä näitä maissa ja sitten myös lisänä tietysti omia maissa. Ja tää on kyllä hienoa. Harmittaa kyllä viime vuonna. Ne oli tosi upeita ja ne ei kerkeä. Ne oli isoja, joo. Niin oli, ne oli isompia kuin nää, mutta näistä tuli tänä vuonna. Voi vitsi, nämä on jotenkin kauniita. No. Katsotaan kauan me saadaan tätä tehdä ennen kuin kanat tajuaa, mitä me tehdään. Höökaa tähän päälle. Me ollaan tuossa talvikanalaa laajennettu. Siihen tulee 2/3 lisää tilaa. Joo. Saadaan sit sinne eristettyyn tilaan, toivottavasti sit kestopehkulla lämmöt koko talveksi. Tää oli mennyt pilalle tää. Toinen puoli olisi hyvä, mutta toinen on pilalla, se on kanoille. Vaikka olikin upeen kokoinen tähkä. Joo, se talvikanalla oli kyllä hyvä. Hyvä juttu, että nyt päästään levyttämään se ja se on sitten sitä myöten valmis. Niin ollaan ajateltu, että me ei se talvikanalaa ja sen rakentamista nyt tai remontoimista nyt kuvata, koska ollaan tosiaan yksi talvikanalan tekeminen jo kuvattu, niin jos kiinnostaa, niin voitte käydä sen katsomassa. Oi oi. On siinä ihan ihmisravintoa. Muutenhan tässä on mennyt tätä sadonkorjuuta tehdessä. Aika. Pullakin tuli kattelee. Terve. Papuja on mennyt hirmuset määrät pakastimeen. Ja oi, tässä tuli komea maissi esiin. Tosi hieno. Vau. Wow. Kyllä tässäkin, kun täällä on ollut vähän märkää keliä, niin osa on mennyt kyllä ihan. Nää jäi vähän ehkä. Mä mietin viime viikonloppuna, itse asiassa pari viikonloppua mä oon jo tässä miettinyt, että pitäisikö ottaa. Mut on ollut liian kiire, että tätä satohommaa on tässä ollut. Niin. Monen jutun kanssa, niin aina ei sitten tavallaan onnistu ihan se optimaalinen hetki, eikä sen arvioiminenkaan ole aina niin helppoa. No ei, ja sitten käy usein silleen, että kun meinaa tehdä jotain ja ajatellut, että nyt huomenna mä teen tollasen ja tollasen homman, niin sitten onkin ilmat sellaiset, että ei siitä tule yhtään mitään. Niin kuin viime viikonloppunahan sato. Niin, olkienhakureissu piti olla silloin ja jouduttiin se siirrettiin, joo. Me haettiin 15 pienpaalta olkea, ja mehän siis olkea käytetään tuolla lavatarhassa katteena ja kasvimaalla katteena ja sitten lintujen munintapesissä. Se on silleen kivempi kuin se heinä, kun me sitten se kestopehku käytetään tuolla kasvimaalla myöskin, niin sitten siinä ei ole samanlaisia siemenpankkeja. Joo. Ai että, tää on jotenkin mahtavaa. Aika monta lehtikerrosta näiden päällä on suojana. Oh. Sitten meille tulee uusi perheenjäsenkin. Tosin pojalle. Kissa, kissanpentu.
mutta hän ei tule täällä maalla olemaan. Että. Kaupunki kisuli. Mutta saadaan varmaan sitä sitten Henrik kanssa myös hoitaa. On nää kyllä mahtavia. Tämä on jotenkin mun mielestä ihmeellisen hieno kasvi tää maissi. Niin se on kaunis kun se kasvaa ja sen kukkakin on itse asiassa jotenkin kaunis, vaikka se on silleen ihan vaatimaton. Niin sitten aina tulee hyvä mieli kun näkee, että maissi on kukassa. Että kohta se alkaa tehdä näitä tähkiä. Joo, näähän pitäisi nyt sitten ryöpätä ennen pakastamista. Suolavedessä hetken aikaa. Joo. Taas kerran kiittelee. Mä oon moneen kertaan varmaan tätä toitottanut, että isot kattilat, isot linjat, ei piiperrä, on helpompaa. Niin, nämä menee kerralla kattilaan kaikki. Aika monihan näistä oli niinku ihan meille. Oh, tossa on tommonen pieni, katsotaan jos joku sitä haluaisi jo nyt syödä. Jaha, sieltä. Tää on jäänyt ihan vähän niin kuin kesken tää maisi. Toinen puoli on. Uunien lämmitykset on nyt aloitettu ja on kyllä mahtavaa, kun se puuhella leiviuunikin on nyt kunnossa. Että mä sillä tulimassalla vielä laitoin ne nokiluukkuja ympärykset ja itse asiassa tuohon kamarin vanhaa uuniin, niin sen tulipesän pohjan tasotin sellaisella tulimassalla. Niin siitä on nyt helpompi ottaa tuhkat pois. Ja nuohojilla on yleensä muuten hyviä vinkkejä. Eikö ole hienoja? Tääkin on niinku päästä, ei oo ihan... Ei oo ehtinyt. Joo, kyllä se tietysti niinku mahdollisimman kuuma ja lämmin paikka olisi hyvä. Hyvä sit maissille. Mutta ei nääkään niinku mitkä on jäänyt vajaaksi täältä kärjestä, niin eihän tää niinku haittaa. Et ei se tarkoita, etteikö sitä voi syödä. No ei. Ihan syötävä. Jaha, onko sulla semmoinen olo, Henri, että sua tuijotetaan? Herra lättähattu. Kanoilla on selkeästi alkanut sulkasato aika. Moni on kynityn kanan näköinen enemmän tai vähemmän jo. Kukkokin näyttää vaihtavan kyllä. Sulka peitettää. No siinä olisi nyt syö. Siellä on vähän pidemmän. Nyt kukko kertoo, että... Mahtava löytö, oliko? Kattokaa siitä. Ole Henni, meillä olisi sauna lämmin. Mitäs siihen sanot? Me lähdetään saunaan ja painakaa te peukkua, jos tykkäsitte tästä videosta. Ja kovasti terveisiä täältä meiltä ja uusille tilaajille. Tervetuloa mukaan seuraamaan. Ja jos et vielä ole tilannut kanavaa, niin tilaappa, niin saat sitten tiedon, kun seuraavaa videoa pukkaa. Yleensä näin lauantai-aamusi. Joo, ja kaiken näköistä puuhaa tässä on tälle syksylle vielä luvassa, että kannattaa pysyä mukana ihmettelemässä.